Laitetaan tällä kertaa tuo meidän kanaa puhumaan jotakin. Me viime kerralla lähdettiin rakentamaan sitä kanaa, joka tulee tällä hetkellä tuolla perässä. Ja mä haluaisin nyt, että se heittää jonkunlaista viestiä tuolle pelaajalle koko ajan, kun se kulkee tuolla perässä. Muuten se on vähän turha vekoti, joten katsotaan minkälaisia vaiheita tarvitaan siihen, että me saadaan kanaa puhumaan. Tai ainakin näyttämään jonkunlaista indikaatiota pelaajalle siitä, mitä se on haluamassa ilmaista itsestään. Ja se ehkä jopa tuo kanalle enemmän persoonallisuutta. Ja kanoillahan on laaja persoonallisuus tai hieno persoonallisuus. Eli viime kerralla päästiin siihen, että kun klikataan play päälle, niin tuo meidän kanahahmo tulta singahtaa paikan päälle ja seuraa meidän pelaajaa aika onnistuneesti. Se on ehkä vähän kaukana, mä saatan joutua sitä vähän muokkaamaan tässä, mutta muuten on niin kuin kokonaisuutena se tulee oikein mainiosti tuolla perässä. Tänään meillä tulee myös runsaasti koodia ja erilaisia komponentteja, joten seuraile hyvin tarkasti mitä rakennella. Mä lähden ensimmäisenä tekemään tuolle kanalle widgettiä sitä varten, että se pystyisi ilmaisemaan itseään. Joten mä laitan sen taas tähän juurikansio, eli laitetaan hiiren oikea nappia tässä harmaalla alueella. Sä voit laittaa nämä ihan mihin kansioihin tahansa, sillä ei ole niin kuin väliä, että mistä kansiosta tämä löytyy. Ja me valitaan täältä user interface. Ja tällä hetkellä se vähän jää tuonne minun taakse. Katsotaanpas laittaa sillä tavalla, että saadaan tältä näytettyä kokonaisuudessa. Eli hiiren oikea nappia harmaalla alueella, user interface, ja me valitaan widget blueprint. Eli me laitetaan taas tuollainen widgetti, jonka kautta pelaaja pystyy itseään ilmaisemaan. Täältä valitaan user widget, ja sen jälkeen meille tulee tuohon tuo widgetti luotuna, ja annetaan sille nimeksi kanan horinat. Ja muista, mä en käytä ää enkä ö-kirjaimia tässä, vaan tää saa olla kanan horinat widgetti. Ja nyt mä haluaisin tämän näkyvän tuolla kanalla. Joten seuraavaksi mä taas tuplaklikkaan sinne kanan liikuskelu, eli tämä oli nyt se blueprint-luokka, joka peri karakterista. Eli mä en käytä kanan animaatiota, enkä käytä kanan aivoja, vaan käytän kanan liikuskelu-nimistä blueprint-skriptiä. Tuplaklikataan se auki. Ja tämähän on se, mihin me rakennettiin viimeksi tuo timeri, että kuinka kauan sillä kestää, että se lähtee meidän perään. Ja viewportista jos kurkataan, niin täällä näkyy tuo kapseli, jossa näkyy se suunta, mihin tuo kana on menossa. Nyt mä haluan tuon äsken tehdyn widgetin näkymään tällä kanalla, joten mä klikkaan tältä addia, eli tällä components-valikossa täällä vasemmassa laidassa addia, ja mä haen sellaista kuin widget. Täällä näkyy, täällä on widget ja widget interaction. Valitaan tuo widget osaksi tätä meidän kanaa, ja tää saa olla nimeltä vaikka kanan widget osio. Silloin me erotetaan, että se on se kanan widgetti. Ja nyt se widgetti on tuossa päällä. Mehän ei nyt nähdä sitä vielä. Me ei olla laitettu sinne mitään, joten sen takia me ei olla ihan varmoja, että onko se ihan ok, mutta me voidaan klikata compilea, jolloin se käännetään. Ja seuraavaksi me voitaisiin avata se kanan widgetti sieltä, eli etitäänpäs se täältä kentästä, eli se oli tuo kanan horinat. Tuplaklikataan se auki. Ja mehän ollaan jo aikaisemmin näiden widgettien kanssakin operoitu, ja tämän kanssa toimii juurikin samat jutut. Mä laitan itselle ensinnäkin canvas-paneelin, eli tästä vasemmasta laajasta löytyy näitä paneeleita, niin mä laitan tuollaisen canvas-paneelin ihan drag and dropilla tuonne kanan horinoitten alle. Tuossa näkyy koko, ja tämä on 1280 x 720, joten se tulee todennäköisesti olemaan aika paljon pienempi, mikä mulla on lopullinen, mihin tekstit laitetaan, niin sä voit tuolta oikeasta alakulmasta ottaa kiinni tuosta nuolesta ja pikkasen pienentää tätä jo valmiiksi. Mä laitan vaikka tuollaisen 500 x 250 tähän alkuun, ja sitä voi käydä myöhemmin säätämässä sen mukaan, miten se alkaa näyttämään. Seuraavaksi mä etin täältä tekstin, eli text-elementtiä, laitetaan se osaksi tuota kanvasta. Sä tosiaan voit drag and droppaa suoraan tuohon kanvakseen, tai tänne alalaitaan, niin se tulee sen jälkeen näkyviin tuolla kanvaksella. Niin kuin näkyy, meidän tekstikenttä on tällä hetkellä aika pieni, eli jos sä klikkaat sitä, niin siellä näkyy, että sen koko on 24 fonttikoolla, ja se vie aika iso alue, joten mä voin pikkasen pienentää vielä tätä kanvastakin myös. Tässä oikeassa laajassa oli nämä kaikki asetukset, mitä tarvitaan, että saadaan säädettyä tuo tekstikenttä just oikeaksi. Ja sä voit tästä laajentaa tämän tekstikentän ja ehkä helpoimmalla pääset sillä tavalla, että kun meillä on tämä tekstikenttä olemassa, niin sen sijaan, että yrität venyttää sen tällä tavalla, niin tuolta Anchors-välileheltä niin nappaset vaan tuon oikean alakulman, jolloin se levittää tuon koko tekstikentän tämän alueen sisälle, mikä meillä on tällä hetkellä olemassa.
Sä voit käyttää sitten täältä oikeasta lajasta olevia kaikkia valintoja siihen, että pystyt säätämään sen keskelle, eli täällä on alignmentit ja kaikki sellaiset tarvittavat elementit siihen, että saat sen just oikeaan kohtaan. Voit käyttää taustakuvia, voit käyttää mitä ikinä tarvitsee, ja tekstikenttähän meillä tulee tähän kohtaan. Joten mä laitan tähän, että kana tässä moi. Katsotaan, että se tulee tuonne kanalle näkyviin, niin sen jälkeen se olisi niin kuin meillä ok. Ja ennen kuin mennään tästä pois, yksi todella tärkeä juttu. Mä aion komentaa tätä koodilla, koska mä haluan pystyä suorituksen aikana muokkaamaan noita kaikkia arvoja. Joten mun pitää valita tämä tekstimuuttuja täältä, antaa sille nimi. Tää saa olla se kanan tekstit. Ja tärkeää oli tuohon isVariable-kohtaan laittaa täppä, eli tuohon napataan täppä, niin sen jälkeen me päästään koodillisesti siihen käsiksi. Ja jos sulla ei tuota täppää ole, niin sulla tulee pari vaihetta myöhemmin ongelmia sitten sen kanssa. Mutta nyt meillä olisi kana tässä moi, ja tosiaan rullaa täältä näitä läpi, mitä jos sulla on muita juttuja, mitä haluat tehdä tälle. Täältä aika vapaasti pystyy kaikkia kokeilemaan ja testailemaan, miten se muokkauksellisesti näkyy. Muistat klikata savea ja kompailia, ja sen jälkeen me voidaan mennä tänne kanan liikuskelupuolelle, ja jos me täällä vähän liikuskellaan, katsotaanpa, ei ainakaan mulla näy vielä mitään. Klikataan kompailia ja savea vielä kerran. Tuossa pitäisi meillä widgetti olla. Joo, tietenkin. Mehän unohdettiin yksi juttu tähän, eli kun tämä kanalle on lisätty nyt tämä widgetti, mikä äsken laitettiin, eli se oli tuolta plus add ja täältä widget, niin mehän ei olla konfiguroitu tätä mitenkään. Taas meidän pitää tällekin tehdä pikkasen muutoksia, eli sen nimi on kanan widgetti, ja jos me rullataan vähän alaspäin, niin tuossa on materiaali. Sitten täältä löytyy tällainen kuin user interface, se on tuossa vähän minun takana, mutta user interface. Tässä sä valitset ensin, että onko tuo teksti, widgetti, mikä me piirretään tuohon, onko se maailman mittakaavassa vai screenin mittakaavassa. Jos sä haluat, että se kanan teksti näkyy koko aika päällä, niin silloin sun on pakko valita screen, jolloin siihen ei nuo normaalit objektien eessäolot vaikuta, vaan se tulee näkyviin koko aika aivan kaikkialta. Ja jos sulla on world, niin jos se kana on jossakin talon takana piilossa, niin tuo teksti ei tule näkyviin, eli se on niin kuin tämän suurin muutos. Lisäksi se tulee pikkasen eri kohtaan piirtymään silloin, jos se on niin kuin valittuna tuohon worldiin suhteessa screeniin. Widget classiksi me laitetaan nyt se kanan höpinät, horinat. Kanan horinat oli minun tuo luokka. Eli widget class, joka on user interface alla, niin valitaan kanan horinat. Ja muista, sulla pitää olla tämä kanan widgetti valittuna. Niin löydät tämän kaikista helpoimmin. Nyt kun klikkaat compile, niin meillä pitäisi varmaan tulla kyllä. Eli nyt tuolla näkyy, eli se piirtää tällä hetkellä tälle alueelle tuon widgetin, koska sehän oli meillä ankkuroitu tuonne vasempaan yläkulmaan, joten sen takia tuo on tuolla ylälajassa. Sä voit siirrellä se alas ja keskemmäs ja voidaan myöhemmin käydä säätämässä sitten tarkemmin nuo kohdalle. Klikataan compilea. Käydään klikkaamassa play päälle ja varmistetaan, että näkyykö meillä tuo widgetti nyt ok tuolla meidän kentässä. Eli jos meillä lähtee hahmo juoksentelemaan, niin kyllä siellä näkyisi. Kana tässä moi lukee tuolla. Eli tuossa näkyy kana tässä moi. Ja se kulkee tuossa kanan päällä. Nyt sä joudut myöhemmin varmasti muokkaamaan tätä sillä tavalla, että saadaan niin tuo näkymään oikealla tavalla. Tämä ei ole ehkä paras mahdollinen tällä hetkellä, vaan meidän pitäisi varmaan laittaa se niin, että tuo kanvas kulkee kanalla mukana, mutta se ei ole niin sen rotaatiosta riippuvainen, vaan se katsoisi koko aika kameraa kohti. Eli rotaatio olisi koko aika kameraa päin, niin silloin se näkyisi oikealla tavalla. Ehkä korjalla se jossakin kohtaa. Okei, nyt meillä näkyy teksti. Nyt me haluttaisiin päästä sitten tekemään sinne muutoksia ja korjauksia, ja kana voisi päästä horisemaan vähän omia juttuja. Joten mennään takaisin tänne skriptin puolelle. Eli nythän meillä näkyy tässä tuo kana tässä moi, ja mennään tänne event graafin puolelle. Meillä on tämä kanan pelaajan seurantaprojekti, eli tämä osuus tekee nyt tuon kanan pelaajan seurannan. Ja tuolla on tuo event begin play, mistä kaikki lähti liikenteeseen. Eli tuon kautta lähdettiin rakentamaan. Tässähän on tällä hetkellä vain yksi pinni, mistä lähtiä liikenteeseen. Ja jos mä haluan, täältäkin on tuo kierros tehty tällä hetkellä tuohon kohtaan, niin tästä on aika vaikea lähteä ottamaan pinnejä enää ulospäin. Mutta meillä on käytössä sellainen kuin sequence, eli jos me otetaan tästä execistä kiinni, eli event begin exec, niin sä voit laittaa tähän sellaisen kuin sequence.
Tämä osaa jakaa automaattisesti jo näitä sekvensseihin, eli nyt tässä käy niin, että ensin se suorittaa tuon 0, ja sitten kun se on saanut koko tämän kierroksen tehtyä, niin sen jälkeen se suorittaa tuon ykkösosion, ja tämä ykkösosiohan nyt meillä tulee olemaan se kanan horinat. Elikkä, laitetaan näitä tuonne paikalle. Nyt mä haluaisin sieltä widgetistä käydä muokkaamassa sen kanan tekstikenttää johonkin muuhun kuin kana tässä moi. Joten mä voin ottaa tältä ylälaijasta, vasemmasta yläkulmasta tämän kanan widgetin ja drag and dropata sen tänne kenttään ja vapauttaa tuohon, jolloin mä saan siihen referenssin. Tämän kanan widgetin kautta mä pystyn hakemaan sitten sen widgetin, mikä meillä on. Eli muista, tähän kanan widgettiin me speksattiin se sinne user interfaceen widget class, se meidän oma kanaluokka, joten meidän on pakko hakea se get widget metodilla. Tämä palauttaa siis nyt sen widgetin, mikä me luotiin siellä aikaisemmin. Tämä on tällä hetkellä yleiswidgetti, joten meidän pitää spesifioida sitä vähän, eli meidän pitää tehdä se, mitä ollaan aiemminkin jo käytetty, eli kästätä se, katsotaan, kästy kanan horinat. Tämä on nyt se meidän virallinen widgettiluokka, ja tämä on nyt se spesifioitu, mikä on meidän oma kanaluokka. Ja nyt mä otan tältä ten1 ja laitan sen tuohon exec-pinniin. Eli nyt meillä on tuossa haettu se kanavitketti, ja tässä se on spesifioitu vielä niin, että se on se meidän oma kanavitketti. Nyt mä voin sitten ottaa tämän S-kanan horinat tästä pinnin, ja tämä oli se spesifioitu luokka, ja me laitettiin sinne se is-variable, joten täältä pitäisi löytyä, kun mä haen kanan, niin tuollainen kuin get kanan tekstit. Tämä palauttaa sen tekstikentän, missä tällä hetkellä lukee tässä kana moi. Tai jotakin sinne päin, en muista nyt taas ihan tarkasti, sitä on melkein 2 minuuttia, kun se kirjoitettiin. Niin. Eli nyt me ollaan saatu näillä kanavitgetistä haettua se widgetti, spesifioitua se kanan horinoiksi, ja sieltä haettua se tekstikenttä. Nyt mä voisin näitä tekstikenttää sanoa set text. Joo, set text. Ja siihen voidaan laittaa tilalle kana muuttuu. Laitetaan tuollainen, niin tiedetään, että jos tuo kanan yläpuolella oleva teksti muuttuu, kana muuttuu muotoon, niin silloin meillä toimii tämä. Muistat, jo ollaan aikaisemmin puhuttu siitä, että ei yritetä tehdä kerralla liian toimivaa, vaan yritetään aina kokeilla kaikki välivaiheet. Nyt meillä näkyy jo tällä hetkellä se teksti siellä, se on aika kiva. Nyt me yritetään muokata sitä tekstiä, eli tehtiin minimimäärä näitä nodeja. Mä joudutaan tätä uudelleen refaktoroimaan, että me saadaan se lopullinen, mutta tämä on helpompi tapa toteuttaa asiaa, että päästään niin kuin vaiheittain aina liikkeelle. Nyt kun mä lähdin juoksentelemaan, niin katsotaan, mitäs kanalla lukee. No tuolla lukee nyt kana muuttuu, joten koodi toimii. Jes, nyt mulla kana tässä moi onkin vaihtunut muotoon kana muuttuu. Joten seuraavaksi me voitaisiin lähteä tekemään sellaista, että tuohan tapahtuu tällä hetkellä heti tässä alussa. Mä ehkä haluan, että se tapahtuu vaikka jonkun tietyn aikavälin välein. Ei niin, että se tapahtuu heti alussa, vaan tietyn aikavälein. Ja sitten samaten, että se kana olisi vähän aikaa mykkänä, että siinä ei ole koko aika puhekuplaa tai ajatuskuplaa, vaan se olisi vaikka sellainen, että 5 tai 10 sekunnin välein se laittaa uuden ajatuksen ilmoille, ja sitten se ajatus on ilmoilla vaikka sanotaan 3 sekuntia. Silloin se pysyy siinä 5 ja 10, että se on aina välillä sellaisia tyhjiä ajatuksettomia hetkiä. Nythän meillä Event Begin Play, se suoritti ensinnä tuon liikkumisen ja sitten se tulee tänne ja lähtee suorittamaan tätä. Se tekee sen välittömästi, joten mä haluaisin tehdä siihen pienen viiveen, joten mäpä breikkaan tämän linkin täältä. Ja siihen pienen viiveen tekemiseen me voidaan käyttää mitäs muuta kuin timeria, sitähän me ollaan käytetty jo aiemmin. Ja tehdään taas tuolla suosikilla, eli set timer by eventti. Näin. Ja tehdään tästä uusi custom eventti. Ja annetaan tälle custom eventille nimi, se saisi olla vaikka custom event. Se saa olla nimeltään kana puhuu event. Kana puhuu event. Ja tästä otetaan execki tuonne kästy kanan horinat. Eli täältä tulee ten1, set timer to event, ja me tehtiin tuo custom eventti. Ja kun 0 sekuntia on kulunut, se tulee tänne, eli nyt se toimii täsmälleen samalla tapaa kuin aikaisemminkin. Nyt mä voin laittaa tähän arvon 5,
klikata Enteriä ja klikataan Play. Ja nyt meillä pitää vähän aikaa kestää, että löydetään kana tuolta. Kana tässä moi, ja 5 sekuntia kun on kulunut, kana muuttuu, tuli tuohon tilalle. Eli alkuun tuossa tekstinä oli se kana tässä moi, mikä oli defaulttina laitettuna, sinne vitkettiin. Ja sitten kun tämä 5 sekuntia oli kulunut, niin se suoritti nämä koodit täältä ja meni tuohon kana muuttuu. Ja jos sä haluat vielä varmistaa, miten se toimii, niin klikkaamalla play päälle. Katsotaan, otetaan tuolta kanaa valituksi ihan, että tuossa on meidän kana. Eli kanaa valituksi, klikataan play päälle. Meillä näkyy, että ensinnä laitettiin timeri tuossa. Sitten kun 5 sekuntia on kulunut, niin täältä lähtee ja se kana muuttuu, tulee tekstiksi. Eli tuossa näkyy se meidän toiminnallisuus. Tässä kohtaa ehkä huomattiin yksi juttu, eli se tapahtuu vain yhden kerran. Se menee vain yhden kerran ja sen jälkeen se pysähtyy. Me tuolla aikaisemmin tehtiin tällainen, että otettiin tuosta execistä ja palattiin taaksepäin. Tämä on ihan sinällään tämä on sallittu ja ihan ok tapa tehdä, mutta taas toisaalta tämä ei ole välttämätön, koska huomaat, että tässäkin set timer by event tuossa on tuolla niin kuin looping, niin tähän voidaan napata täppä ja se toteuttaa sen saman asian kuin tuossa tuo takaisin kutsu. Eli nyt meillä on sellainen niin tuo timeri tässä, joka 10 sekunnin välein tekee aina tuon kana muuttuu osio. Eli nyt me ollaan saatu tämä toimimaan sillä tavalla, että tuo kanan tilanne muuttuu 10 sekunnin välein. Nähdään tässä koko aika. Nyt mä ehkä laittaisin tässä kohtaa myös sen, että tyhjennetään tuo tilanne. Eli otetaan täältä execistä pinni ja laitetaan timer ja taas käytetään eventtiä. Ja nyt laitetaan tälle se aika, paljonko me halutaan se teksti olevan näkyy. Mä laitan vaikka 3 sekuntia. Ja otetaan tuo eventti. Tehdään uusi custom eventti. Ja tämän nimi saa olla kanapuhe piiloon event. Silloin se on kuvaava, koska silloin kun tämä eventti tapahtuu, niin me piilotetaan se kanan teksti sieltä. Nyt mä haluan tehdä tämän minimivaivalla, joten mä itse asiassa teen niin, että mä laitan vain tyhjän tekstin tuohon tilalle. Eli mä otan tästä kanan tekstit, tästä täppä kiinni, ja laitetaan set text. Näin. Ja tuo annetaan olla tyhjänä. Ei laiteta sinne yhtään mitään, vaan vedetään vaan tuosta pinni. Ja nyt meillä on tyhjä tekstikenttä täällä. Mäpä tuplaklikkaan tuohon, että mä saan vähän liikutettua tämän nätimmäksi tämän. Noin. Eli tyhjä tekstikenttä. Jos me kurkataan, miten se näkyy täällä koodin puolella, eli kun klikataan play päälle, niin kohta meillä on 5 sekuntia kulunut, noin lähti timeri päälle, ja siinä lukee nyt se kana muuttuu, ja 3 sekuntia siitä tuli tuo ja tulee tyhjä, ja 2 sekuntia sen jälkeen tulee taas uudelleen asetettuna kana muuttuu, ja sen jälkeen se piilotetaan. Eli nyt meillä on se koko sekvenssi. Meillä näkyy 5 sekunnin välein tulee se kana muuttuu teksti, ja se pysyy 3 sekuntia nähtävillä. Ja pitääkö meidän vielä vilkaista sitä tällä puolella, että nähdään se, kuinka se toimii oikeasti. Kana muuttuu, 1, 2, 3, se lähti pois. Ja taas 2 sekuntia siitä, koska se on 5 sekuntia tällä hetkellä se meidän timeri, niin siitä tulee uudelleen takaisin tuo. Eli nyt me ollaan saatu jo tuo teksti sillä tavalla, että se tosiaan tulee kiinteällä frekvenssillä. No, kukaanhan ei ole niin kone, että puhelisi sille niin kuin tasan 5 sekunnin välein aina jotakin asioita, joten me haluttaisiin ehkä pientä randomointia tänne. Ja nyt mä menen täältä, missä äsken laitettiin tuo teksti, tänne oikealle päin. Ja tuossa on meillä aika 5 sekuntia. Tämä on float-tyyppinen, joten mä voin hakea sellaisen kuin get random. Tämähän on niinku, tänne joo, katsotaan, laitapa random pelkästään. Random float. Random float palauttaa minkä tahansa randominumeron 0 ja 1 väliltä. Se voi olla vaikka 0,5 tai 0,7. Mutta täällä on myös tällainen kuin random float in range. Niin tämä on meidän kannalta helpompi, koska me voidaan sanoa tähän, että minimiaika on 5,0 sekuntia ja maksimiaika on vaikka sanotaan 10 sekuntia. Mä laitan nyt alkuun vain 8 sekuntia, koska mä haluan, että tämä tapahtuu tosi nopeasti, että meillä ei mene debukkaukseen turhaa aikaa, mutta mä joskus käyn muokkaamassa tämä sitten niin, että
tuo kana ei nyt horise ihan koko aika. Ja tuohon 5 sekunnin kohdalle laitetaan tuo aika. Ja nyt meillä on randomoitu tuo aika myöskin. Eli nyt siinä tapahtuu silleen, että tuo käynnistyy. Ja tämä aika on, nyt se oli 5,1 sekuntia. Ja katsotaan, kun se seuraavan kerran tulee, paljonko se tulee olemaan. Eli tuolta lähti, nyt se olikin, ei kun edelleenkin se on 5,1 sekuntia. Ai niin joo, kun me ei suoriteta sitä uudelleen tuossa. Meidän pitäisi tämä ajaa uudelleen tästä, että se laittaa tuon timer-eventin tuolta kuntoon. Eli tällä hetkellä se ei olekaan randomi. Mun pitäisi ehkä nyt sitten kuitenkin ottaa tuo looping pois ja johottaa tänne takaisin, niin että se suorittaa varmasti tämän randomin uudelleen generoinnin myöskin. Niin kuin huomaat, se on tällä hetkellä vain 5,1 sekuntia ja ei teekään sitä random-juttua. Tämähän oli tietenkin tarkoituksellinen, näinhän opetusvideoissa pitää ollakin, että tarkoituksellisia vahinkoja sattuu koko aika. Enpäs hoksannut tuota itse aikaisemmin, kun mietin tätä juttua, mutta niin kuin näkyy, nyt meillä on tuo valmiina, se ei vaan toimi vielä oikein, meidän pitää tehdä ehkä se johottaminen tuolta, että saadaan se rullaamaan. Mutta ennen kuin lähdetään siihen, yritetään muistaa, että meillä on tuollainen juttu. Seuraavaksi mä haluan alkaa laittaa tätä tekstiä eriksi, eli tämä kana muuttuu, onkin jotakin kanan oikeita horinoita. Nyt kaikista helpoimmalla päästä, kun klikkaat täältä variablesta plussaa ja teet sieltä uuden variable. Aika usein mä oon tehnyt sillä, että mä klikkaan hiiren oikeaa nappia tämän tekstin päälle ja promote variable, ja siitä tulee tuollainen teksti. Tuon saman sisään olisit voinut tehdä tätä variablesta plussaa klikkaamalla ja valita, että se on tekstityyppinen variable. Ja tämän nimi saisi olla vaikka kanan viisaudet. Kanat on viisaita, niin tää saa olla nimeltään kanan viisaudet. Nyt tämähän on vain yksi luokka, eli yksi muuttuja, joten jos mä klikkaan compilea, niin tänne tuli nyt tuo kana muuttuu. Mä en saa lisättyä tähän enempää elementtejä, koska tämä on vain yksi muuttuja. Unrealissa on onneksi mahdollista muuttujat laittaa arräyksi saman tien, eli tästä oikeasta laijasta, tuossa näkyy, on tuollainen tekstin perässä tämä sama kuva, mikä on tuon tekstin etupuolella. Jos sä klikkaat tästä alasvetovalikosta, niin siellä näkyy single ja arräy. Arräy on nyt sellainen, jolle me voidaan antaa useita arvoja, joten kun klikataan arräy, ja me halutaan change variable type, ja tässä näkyy, että Unreal alkaa hyrskyttelemään. Mä en tykkää tätä tehdä sen takia, että tämä aina välillä johtaa katastrofeihin, joten on parempi tehdä se tuolle erillisenä variablena. Eli täältä tehdään variable ja laittaa se saman tien, että se on tuollainen arräy-tyyppi, niin silloin se menee paljon helpommin. Mä levitän tätä vähän tänne oikealle päin, niin sä näet paremmin. Eli nyt meillä on täällä, kun me klikataan compilea, niin meillä näkyy, että se kana muuttuu, lähti pois ja täällä on 0 arräy-elements. Nyt mä voin lisätä tähän plussalla uuden arräy-elementin ja se vaan voi olla vaikka, tää voi olla kiroileva kana, joten se on keepeli. Kissan maitokarvat. Suaketti. Eli mulla on 3 tuollaista kanalle olevaa viisautta. Nyt jos mä laitan tämän pienemmälle, eli sä voit klikata compile, niin silloin näkyy, että vaikka meillä on tänne merkattu nämä kaikki, niin meille tuleekin tuonne tuollainen ajokieltomerkin näköinen vekotin tuonne ylälaita, eli koodi ei kääntynyt. Mä laitan tämän tänne omalle puolelle laitaan, ja missä meillä tuli nyt errori, niin se näkyy, että se tuli tuolla kanan viisaudet. Eli se toimi silloin ok, kun meillä oli siinä vain yksi muuttuja, mutta nyt kun siinä onkin arräy, eli siellä on useita elementtejä, siellä on nyt 3 elementtiä, niin tämä ei toimikaan. Joten me joudutaan breikkaamaan tämä linkki. Ja arräytä ei voi suoraan käyttää tuollaiseen yksittäiseen elementtiin, koska tämä haluaa vain yhden tekstin sieltä, eli se voi olla se keepeli tai suaketti tai mikä siinä olikaan niitä kirosanoja. Joten nyt meidän pitää hakea tuolta arräystä yksi elementti ja me voidaan käyttää siihen kettiä. Ja mä käytän yleensä reffiä tässä, koska silloin meillä ei tee ylimääräisiä kopioita tuo. Jos se ottaa kopion, niin silloin se tekee tuosta arräyn elementistä kopion muistiin ja se ei ole aina haluttu tilanne. Se pikkuhiljaa alkaa syömään muistia sieltä enemmän ja enemmän. Ja nyt tämä ketti me voidaan laittaa tänne tekstin tilalle. Ja nyt kun klikataan compilea, niin nyt se meneekin läpi. Tämä 0 käy hakemassa indeksistä 0 olevan sisällön.
Eli jos mä valitsen vielä tämän kanan viisaudet ja levitetäänpä sitä vähäsen, niin mullahan on tosiaan 3 elementtiä täällä kana-arräyssä. Ja siellä on tosiaan tuo keepeli. Tämä on paikassa 0. Sä näet, tuossa on 0 ja tuolla on 0. Ykkösessä on kissan maitokarvat, joten jos tässä olisi 1, niin se palauttaisi kissan maitokarvat. Ja täällä on 2, eli suaketti, joten jos mä tuossa pyydän 2, niin se palauttaa suaketti. Eikö ole selvää? Tämä on aika simppeli sinällään. Tämä on normaali ohjelmointikielellä vaikeampi selittää, mutta tässä Blueprintissä tämän saa aika nätisti näytettyä. Joten, jos mä nyt klikkaan play päälle, niin nyt pitäisi näkyäkin, että minun kana sanoo sen jälkeen, kun se sanoo kana tässä moi, niin sen pitäisi sanoa, että keepeli. Kyllä, koska se ottaa sen 0 paikan. Ja nyt se sanoo koko aika vaan tuota keepeliä, se on vähän hönö tuo kana. Eli se ei vielä vaiha tuota tekstiä. Mutta nyt kun meillä on tuo arräy tuolla, niin nyt me voidaan ottaa sitten randomilla, eli juuri se sama, mitä käytettiin aikaisemminkin, otetaan randomilla indeksi. Ja mäpäs käytän tähän random int. Ja täällä on random integer in range. Muistat, me käytettiin äsken random float in range. Nyt me käytetään random integer in range. Ja johotetaan tämä tuohon indeksiin. Ja meillähän on tällä hetkellä 0, 1, 2 niitä elementtejä, joten mä laitan maksimiarvoksi 2 ja minimiarvoksi 0, niin silloin pitäisi saada kaikki nuo elementit tuolta irti. Nyt mä klikkaan taas playn päälle ja juostaan vähän, että löydetään kana. Kana tässä moi, ja nyt sen pitäisi vaihtua. Nyt se vaihtui suakattiin, joka oli se 3. arvo, eli 2. indeksistä. Nyt se vaihtui keepeli, joka oli 0 indeksi. Eli nyt meillä tulee se arräystä randomilla kaikki arvot, mitä halutaan. Nyt tietenkin ongelmaksi tulee se, että jos sä käytkin sitten päivittämässä tänne kanaviisaudet, sä käyt tänne laittamassa vaikka uuden arvon, laitetaan plussalla uusi arvo, ja nyt siellä onkin 4 elementtiä, ja laitetaan siihen vaikka testikummallisuus. Kuulostaa vähän tyhmälle kanasanomaksi. Joo, no kuitenkin meillä on testikummallisuus nyt kanalla. Elikkä, no, miksikäs se ei näy täältä? On se sillä, testikummallisuus. Niin nyt sun pitää aina muistaa käydä vaihtamassa, kun sulla tuli nyt 4 elementtiä, niin sun pitäisi nyt muistaa vaihtaa tähän 3, koska meillä kasvoi yhdellä se arra. Jos sä poistat jossakin kohtaa, sun pitää vaihtaa se pienemmäksi. Ja sehän ei käy pirtaan. Me halutaan sille, että tämä olisi mahdollisimman helppokäyttöinen ja toimii mahdollisimman hyvin. 0 on aina se minimi, koska jos siellä ei ole mitään, niin siinä on 0 siinä indeksissä on kaikki. Nyt sä voit ottaa tästä kanan viisaudet arräystä. Tällä itsellään on sellainen kuin length. Tuollainen arvo. Length palauttaa, kuinka monta elementtiä meillä siellä arräyssä on. Eli mulla on siellä nyt 0, 1, 2, 3. Eli 4 elementtiä löytyy. Mutta koska se lähtee indeksistä 0, niin jos tämä palauttaa 4, niin se on enemmän kuin 3. Eli se ei toimi oikein. Joten mun on pakko vähentää siitä 1. Eli tämä palauttaa 4, mutta maksimi-indeksi on 3. Tämä on sellainen, missä joudut olemaan tarkkana arräytten kanssa. Joten mä otan tästä nodesta kiinni ja laitetaan miinus tai subtract. Ja vähennetään 1, eli ihan 1 integer. Ja laitetaan se kiinni tuohon maksimiin tuo outputti, niin nyt meillä pitäisi toimia tämä dynaamisesti sillä tavalla, että jos me lisätään tai poistetaan tuonne elementtejä, niin se vaikuttaa välittömästi tähän kanan viisauteen ja ne on myös käytössä tuolta. Katsotaan, mulla on tällä hetkellä tosiaan tuo 4 elementtiä. Mä haluaisin tänne lisää elementtejä ja aivot ei kyllä tällä hetkellä juokse yhtään, joten katsotaan, mä käytän nopeasti vaikka gemini.google.com. Okei, ja tämä on kirjautuneena minun tunnuksella. Hyvä. Katsotaan. Teen peliä, jossa pelaajahahmolla on kaverina sarkastinen kana. Pystyisitkö generoimaan minulle lyhyitä anekdootteja, joita kana voisi sanoa pelaajalle maatilaelämästä?
mielellään huumoria mukaan. Tää on varmaan niitä näppärimpiä juttuja, mitä voisi käyttää. Nämä on kyllä vähän pitkiä, katsotaas. Saisiko hieman lyhyempiä lausahduksia? Okei, ei nämä välttämättä ihan parhaita ole, mutta katsotaan, otetaan tuosta vaikka muutama ihan kopypasteilu tuonne kyytiin, niin ei tarvitse ainakaan itse keksiä, mutta ei nämä niin laadukkaita olleet, että näitä kehtaa tänne kovin pitkäksi aikaa jättää. Laitellaan muutama tuolta. Muutama talteen. Ei parhaita esimerkkejä, mutta sellaisia, jotka voi auttaa minua myöhemmin kehittelemään. Ja ehkä jos mä kokeilen vielä myöhemmin sitten hyödyntää jollakin erilaisella promptilla, niin todennäköisesti saan vielä parempia. Mutta nyt klikataan compilea ja laitetaan play päälle. Ja nyt meillä pitäisi näkyä, että kana heittelee. Kana tässä moi. Okei, heitätkö? Tuo oli ihan jees. Tosin huomata, että se poikkasi tällä hetkellä, joten mun pitää ehkä säätää kuitenkin tuota tekstikenttää vähän niin, että se on text wrapping ja kaikki sellaiset. Mutta nyt, tällä hetkellä meillä kana puhuu, ei tarvitse muuta kuin vaan viilata enää sen verran, että laitetaan tosiaan se katsomaan tänne pelaajaa kohti ja sitten laitetaan vielä kanalle tosiaan tuo jonkunlainen puhekupla siihen ympärille. Ehkä sitäkin voisi miettiä jollakin tekoälyllä generoivansa, jos haluaa nopeasti saada jotakin kasaan. Mutta tällainen, nyt saatiin tehtyä kanalle jonkunlaista puhetta. On tuo kyllä sen verran häiritsevä tuo kamera, tai tuo vitketti, kun se katsoo tällä hetkellä ihan muualle, että kokeillaan fiksata se sillä tavalla, että se katsoisi tuota pelaajaa. Joten mennään takaisin tuonne kanan blueprintteihin, eli tänne puolelle. Ja nythän meillä on sillä tavalla, että kana liikkuu koko aika, joten mun pitää ehkä täällä tikissä tai jossakin huolehtia nyt siitä, että tuo vitketti katsoo koko aika pelaajaa kohti. Joten mä otan tämän kana-vitketin tältä käyttöön. Eli tämä on nyt se vitketti, joka piirtää sen kanahahmon. Sitten mä haen sellaista kuin get kamera. Minusta täällä on player. Joo, get player camera manager. Tämä on vähän samanlainen kuin se player controller. Tämä on vastuussa pelaajan kamerasta. Ja tällä me saadaan tosiaan kameran paikkatietoa, missä kohtaa se tuolla maailmassa on tällä hetkellä. Ja pelaajaindeksi on 0, joten se palauttaa sen kameran, mikä tarvitaan. Nyt mä nappaan tästä vitketistä ensinnä kiinni. Ja laitetaan tälle sellainen kuin set world rotaation, koska me halutaan laittaa tuo rotaatio kuntoon, joten laitetaan set world rotation. Ja otetaan tuolta event-tikistä nyt tuo exec-pinni, niin saadaan tämä laitettua jokaisella kierroksella, kun tapahtuu jotakin. Nyt mä haluan sitten saada tuosta kanavitketistä. Mä otan siitä get world location. Silloin me saadaan tuo kanavitketin maailmassa oleva paikka selville. Ja sitten tästä player-kamerasta otetaan tästä myös get actor. Kävisikö meillä location? Kyllä meillä varmaan kävisi, koska me voidaan käyttää sitten sellaista kuin find look rotationia, mikä löytyy tältä vektoreista. Eli otetaan tästä ja find, nyt ei kirjoittaminen, find look at rotation. Eli find look at rotation. Tämä on vähän samanlainen, mikä Unitussa ja muissakin pelimoottorissa on käytössä, joten otetaan find look at rotation ja laitetaan targetti tuonne
tuonne pelaajakameraan, jolloin se saadaan pyörähtämään, niin että se katsoo suoraan pelaajakameraa kohti. Ja return-value laitetaan tänne set world rotationin kohdalle. Eli event-tikissä laitetaan world rotationia ja kanan widgetti on se targetti, mikä laitetaan. Haetaan kanan widgetistä sen lokaatio, haetaan pelaajakamerasta lokaatio, katsotaan mikä on vektori niiden välillä ja laitetaan se kanan widgetti pyörähtämään sitä kohti. Ja kokeillaan, klikataan play päälle ja juostaanpa pelaaja vähän kauemmas. No nyt meillä näkyy, että se katsoo koko aika pelaajaa kohti. Se ei katsokaan pelaajan kameraa kohti, mutta tämä toimii jo nyt huomattavan paljon paremmin kuin äsken. Äsken se näytti aikaisen jännälle. Ehkä meidän pitäisi hakea tuo suoraan kamera, niin silloin meillä tulee vielä parempi tästä, niin että se ei seuraa tuota pelaajahahmoa pelkästään, vaan niin kyllä se taitaa muuten katsoa tuota pelaajan kameraa. Ei kun kyllä se on pelaajaa kohti, se katsoo tällä hetkellä. Mutta taas askel lähempänä. Jotta me saadaan tämä toimimaan oikein, niin meidän pitää nyt korvata tuo get actor lokaatio. Haetaanpa tältä löytyisikö return-valueesta, kun tuo on camera manager. Get camera. Kyllähän siellä on get camera lokaation. Ja laitetaan se tuonne targettiin, niin toivon mukaan se toimii silloin paremmin taas. Eli klikataan play päälle ja varmistetaan. No nyt se näyttää oikeammalle. Nyt se ei ole niin pahasti vinossa. Kyllä se edelleenkin pyörähtää vähäsen, mutta aletaan olla melko lähellä jo. Mä laitan vielä kommentit tähän ympärille, eli hihre oikea nappia ja create comment for selection ja laitetaan tähän, että kanan horinat katsomaan kameraa päin. Noin ja liikautetaan vähän sen tätä settiä, niin saahan tänne tilaa ja jos mä nyt en ihan väärin muista, niin mulla taisi jäädä vielä kommentoimatta osaa täällä, eli otetaan tuolta ylälaijastakin nämä, mitä meillä oli, ja liikautetaan vähän tuonne ylöspäin, ja laitetaan tännekin kommentit, ja kanan horinoiden implementaatio. Eli kannattaa kaikki oma koodi kommentoida, niin silloin siitä tulee kaikista paras lopputulos. No niin, nyt kun me ollaan saatu nämä kommentteihin tänne, meidän ei tarvitse tässä yhteydessä tehdä enää muita muutoksia. Tietenkin myöhemmin varmasti hiotaan asioita. Mutta seuraavaksi mä käyn laittamassa sitten tämä kanan horinat täältä kuntoon. Eli ensinnäkin käy varmistamassa, että kun haet wrap-hakusanalla, niin sulla tulee tuo auto wrap text tuohon täppä. Eli me halutaan, että se wrappäytyy tuolle tietylle alueelle, missä se on menossa. Sitten mulla taisi käydä jonkunlainen ajatusvirhe silloin alussa, kun me laitettiin se kokonaan tämän alueen kattavaksi. Mä laitan nyt ensin, mä panan Shift ja Control ja klikkaan tätä keskellä olevaa osuutta, jolloin tuo keskikohta siirtyy tuohon aivan keskelle tätä meidän canvas-aluetta, millä tämä piirtää. Sitten mä laitan täältä Size to Content, niin silloin me saadaan tuo alue tuolleen keskelle ja se ottaa niinku suoraan tuohon, kuinka paljon tekstiä meillä onkaan tässä saatavilla. Ja sitten katsotaan, että meillä on tuo alignment on 0.5, niin silloin meillä tulee tuo täsmälleen keskelle. Ja jos sun tarvitsee, niin sä voit laittaa tuota kokoa isommaksi tai pienemmäksi sen mukaan, mitä tarvitsee, mutta nämä olisi niin kuin millä mennään. Hetkinen, näitköhän sä tuosta, mitä mä tein, eli mulla on tuossa alignmentissa, tuossa on 0.5 ja 0.5, ja anchorista täältä ylhäältä tuo keskellä oleva osuus, eli Shift Control ja keskeltä, niin sen jälkeen saadaan tämä keskitettyä. Nyt klikataan Compile, ja tässä kohtaa sun kannattaa käydä katsomaan täällä kanan liikuskelu viewportissa, että mitä tapahtui tuolle meidän tekstille. Ja niin kuin huomaat, se katosi tuonne alalaiteen, ja se johtuu siitä, että kun se oli aiemmin siellä ylhäällä, niin sen takia se piirtyi tähän. Nyt mä siirtelen tämän niin, että se olisi mahdollisimman tuossa keskellä tuota kanan yläpuolta, niin että se olisi niin kuin, no se on aika lähelle keskellä, tai riittävää tähän väliin. Klikataan Compile ja klikataan Playtä ja kurkataan, mille meillä nyt näyttää tuo. Eli nyt kana tässä näkyy tuossa päällä, ja sehän näkyy ihan ok. Kissan maitokarvat, no ehkä tuossa mä haluaisin, että se olisi alignment olisi tuossa, tai siis tuo teksti olisi niin kuin rivitetty niin, että se olisi keskitetysti, mutta siihen mun pitää varmaan etsiä vielä, että miten tuo wrapperillä
sai sen alignmentin tehtyä. Mutta nyt meillä näkyy, että kana laittaa omia viisauksiaan, se tulee tuohon suoraan kanan keskelle. Meillä toimii tekstinräppäys ja me käytetään randomilla näitä juttuja. Tänään katsottiin aika monipuolisia juttuja. Täällä oli tosiaan arräytä ja katsottiin vähän lisää vitkettejä ja katsottiin useita täppiä, mitä Unrealissa on. Toivottavasti pysyit taas mukana ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Moi moi!